Tervetuloa jälleen Leadcardin seuraan. Jatketaan siitä, mihin viime jaksossa jäätiin, ja esitellään loput 4 kilpailijaa. Evelina Salonen, 22-vuotias Valkeakoskelta. Aloitin 2012, että mitä siitä tulee 9 vuotta. Mä innostuin jotenkin ihan huomaamatta, että käytiin kaverin kanssa semmoisilla lelukiekoilla heittelemässä ja sitten jotenkin alkoi ostaa vaan niitä kiekkoja joka päivä radalle, niin koukkuun jäätiin. Tää kausi oli aika kaksijakoinen, että alkukausi Pro Tourit ja noin meni tosi hyvin, mutta sitten EMS tapahtui jotain ja siitä loppukausi oli tosi vaikea. No, isoin tavoite on aina se maailmanmestaruus, että sen mä haluun, mutta mahdollisimman paljon kisoja ja kehittyä ja jenkeissä päästä enemmän pelaa. Minä voitan tämän kauden. Naiset näyttää. Kiitos Eve ja olkoon kilpailusi holari täyteinen. Katsotaanpa, kuka seuraavana marssii taloon. Mä oon Henna Blomroos, 21 vuotta ja mä tuun Raumalta. Mä oon aloittanut 2011, eli 10 vuotta piakkoin. Tää laji vetäs mut mukaansa ehkä sen takia, koska mä harrastin kilpauintia ja se oli aika kurialasta kuitenkin, että treenit oli silloin kun ne oli, että sieltä ei myöhästytty tai oltu pois, niin sit siinä ohella oli kiva harrastaa frisbeegolfia, jossa ihan itse päättää, että koska menee heittää ja milloin menee ja viettää kavereiden kanssa muutenkin aikaa. Mun kausi 2021 sujuisi alkuun aika tahmeesti, mutta sitten loppuun kohden lähti paraneen ja pääkisoissa sitten tuli onnistumiset. Eli Euroopan mestaruus ja Suomen mestaruus, niin ei voi sanoa, että huonostikaan olisi mennyt. No, tulevaisuuden haaveet on varmaan se, että kerkeis olemaan tai pääsis olemaan tuolla jenkeissä vähän enemmän kiertää siellä ja nauttia tästä kisaamisesta. Ja tietysti päällimmäisen haaveen on se, että voittaisi joku vuosi ne maailmanmestaruuskisat. Tämän kauden Leadcardin tulee voittaa minä. Terveisiä ja otetaan kovat matsit. Kiitoksia Henna ja pakko sanoa, että kyllä tällä kaudella on mukana todella itse varmaa porukkaa. Mennäänpä eteenpäin. Seuraavaksi taloon astelee Joonas Aalto. Nimi Joonas Aalto, ikä 21V ja Raumalta kotoisin ja nykyään asun Turussa. Mä oon pelannut varmaan suurin piirtein 8-9 vuotta ja sitten tää oli nyt 7. kausi PDGA:lla. Tämä kausi 2021 sujuu ihan ok. Alku oli muutama aika hyvä kisa. Mä olin Helsingin Pro Tourilla 3. ja sitten Tampereella 6. mutta sen jälkeen on ollut vähän hiljaisempaa, mutta kyllä nyt ihan ok niin kuin kokonaisuutena. No, ensi vuonna on se European Pro Tour, niin pääsee ulkomailla aika paljon heittää ja sitten ehkä jenkkeihin joku vuosi. Okei, kaikkein tärkein kysymys. Kuka tulee voittamaan tämän kauden Leadcardin? No kyllä se on tuo Joonas Aalto tietenkin, eli meikäläinen. Kannattaa varoa meikäläistä. Meikäläinen aika vaarallinen tämän viikon ajan. Täällä mennään nyt niin todella itsevarmoin askelin, että katsotaanpa mitä asiasta tuumaa Tuomas Hyytiäinen. Tuomas Hyytiäinen, kotosi Keravalta ja 22 vuotta. Kuinka kauan olen pelannut? Noin 9 vuotta. Mä uskoisin, että tämä vuosi oli 9. vuosi. Mikä mut sai aloittaa frisbeegolfin? Varmaan se, että mä olin niinku harrastanut aika paljon jo valmiiksi yksilölajeja ja sit mä enon kautta sain semmoisen, että hän kysyi, että lähdetäänkö pelaamaan. Ja sit se oli ihan hauska oloinen niinku idea, että pääsee niinku itse pelailemaan ja voi vaan itse vaikuttaa siihen. Me mentiin pelaamaan ja sit siihen jäi aika nopeasti koukkuun. Että varmaan se niinku vapaus ja helppous. Että kuitenkin siinä on semmoinen, että koko ajan voi itseänsä vastaan kisaa ja muita vastaan. Ja sit se on jotenkin niin vapaata, niin siihen mä jotenkin jäin koukkuun. Se varmaan sai myös, tai se oli se syy, miksi mä aloin pelaamaan enemmän. No se olisi oma haave ja toive, että pystyisi tehdä tätä pitkään ja ammatikseen ja kilpailla ihan maailman kärjessä.
se on oma haave ja toive. Kuka tulee voittaa leadcardi? Minä. Ei ole kysymystäkään. Se on helppo vastaus. Terveisiä teille kaikille muille tänne kisaa. Ikävä kyllä, täällä ei ole mitään muuta kuin jotain muuta kuin voittosijoja tarjolla. Et muistakaa pitää hauskaa silti. Nyt on kaikki tämän kauden leadcard-kilpailijat esitelty. Ja voittajahan on helppo ennustaa. Se on minä. Mutta mennäänpä katsomaan sitä ennen tätä edellistä nelikkoa harjoituskierroksella. No hei, pidetään hauskaa. Tsemppiä reenikässille. Tsemmi. Henna tsemppiä. Tsemppiä. Ja heti pönttö. Heti pönttö. Vähän vajaa. Hemma. Niin nää heitä täällä kakkosta. On meillä kuin haulin petsi. Kymppi. Aika saman näköinen. Kori. Ui. Aika sama upemma. Jäi peliin. Mä veikkaan, että mä en tarvitse upeampaa. Mun kai kyllä tarvii enempää heittää. Mä jäin veroiskin. Oi. Opep. Ei oo. Kato. Ehkä peli. Häiritteekö, jos mä seison tässä? Ei. Oho. Tommi sulla flipiä. Rövähti ehkä kyllä. Mä otan. Se on. Mä hätän yhden. Nyt kuntoa riittää. Se on hyvä. Hieno. Wow. Mikä toi oli? Rocky X3. Näyttää aika vakaa. Onks teidän ne mikit päällä? Oh, kyllä vissiin. Onks tallennus päällä? No ei evestiin jaa. Veriks ylöspäin sitä? Kyllä sit mulla ainakin vilkkuu se pallukka tuossa. Mä veikkaan kyllä Mikko, että tästä tulee paljon nopeampi treenikeissi kuin siitä edellisestä. Meinaatko näin? Että? Niin kyllä mä veikkaan, että tästä lähdetään yksi kiekko per pelaa tai kaksi. Niin, mutta me tarvitaan vähän useampi putti. Niin en mä tiedä. Se voi olla. Kaikki kolme. Morjesta. Oli vaikea väylä. Tullaan heti kuumottelemaan teitä. Me varoitettiin tuossa heti alkuun, että täältä voi pian tulla kyselee tyhmiä, niin nyt me ollaan. Nyt me ollaan ja tullaan kyselee tyhmiä. Mikä on teidän taktiikka nyt, kun täällä on nämä miehet mukana ja te tuutte nyt naiset ensimmäistä kertaa tähän leadcardiin mukaan? Onks nyt jotain tiettyä taktiikkaa, millä tää homma tullaan viemään teidän nimiin? En mä tiedä, pelataan parasta ja näytetään miehille. Näytetään, että emmekään ihan turhi olla. Juurikin näin. Se on tuossa edellisen ryhmässä löyty Länsi ja Jaani. Ja Jaani olisi taas, kun Jaani on näitä vanhempia herrasmiehiä, niin Jaanin taktiikka oli sitten taas pelata vaan varmaa golfeja ja yrittää sillä nöyryyttää teitä nuorempia. Jaa. Mutta me runaillaan kaikki. Se on just näin. Nyt kuulostaa hyvältä. Kyllä. Nyt kuulostaa siltä taktiikalta, mistä mä tykkään. Noniin. Lähetään runaan, lähetään pelaa aggressiivisesti. Ei ole niin sanotusti nössöjä. Ette voi siellä laittaa mäkeä, mä otan vauhtia. Täh, täältä. Mulla on toi Konradi. Siltä sä näytätkin. Sama näkö. No, melkein yhtä pitkä tukka. Hyytiä se pitäisi ottaa jonkun puttikisa, jos häviää, niin pitää kasvattaa Konradetti. No just voitin Sampakin tuo 4 kertaa peräkkäin. Tampere. Missä? Oltiin se Frivaleirillä käymässä. Missä voitit? Tai mit? Puttikisa. Mutta kun Junnu voitti, mutta 2 kertaa peräkkäin. Meillä on vielä 1-1. No otetaan täällä uusi. Niin. Otetaanko se sama mitä Väinön kanssa? Puttikin saat tukka häviäjältä. Joo. Olisin ehkä pieni munapää, mutta et sä voi hyytiä sun sitä mitään. Mun mielestä se olisi hyvä. Hyvä betsi. Saisit leikata. Evelina joo hiuksia. Meidän on vielä. Ei tullut vieläkään. Tai ehkä mullikaanilla. Joo, kai täällä saa useampia heitä. Toivottavasti repee mikä kylki. Oliko sä sittenkin vastattu? Vähän pyörii. Niin. Onko se myötäne? Tuo on pitkä. Niin jo. Hieno. Mä heitän vielä yhden.
No nyt on hyvä. Toi on hyvä. Hyvä Evelina. Evelina vai? Henna. Ei erota. Evelina, Henna, en muista. Me ollaan niin sama tyyppi. Niin. Teillä on noin tiimitakit, niin... Eri väri. Värisoke. Mä oon värisoke. Mä näen kummallakin vaan tumman sinisen takin. Ei kun aikaa katot meitä, niin sä näet vaan punaista. Varoitusmerkki. On hyvä, kama. Siis meillä oli ihan kopiot noin. No. Vähän korkea. No just. Mä otan vähän rysty tästä. No ei. Mitäs Joonas tossa avauksen kanssa oli vielä vähän hakemista? Toi on aika vaikea toi avaus loppuviimeksi. No ei sen pitäisi olla ihan vaikea. Heittää vaan driverin kanssa sysseen. Vähän grippiongelmia nyt tällä. Vähän kylmemmä kelillä nyt ollut muutama viikon. Ei oikein noista drivereista sillä samalla ei kiikkuu kesällä. Mites, tykkääks sä itse tällaisesta reikäpelimoodista? Onks tää sulle mieluisa, kun saa kuitenkin hyökätä aika kova? No, en mä tiedä. Kyllä mä olen ainakin ihan tykännyt. Mä olen pari kertaa pelannut reikäpeliä. Joskus aikoinaan noissa joukkoissa, missä oli semmonen pelimuoto, niin... Pelaatko siellä on ainakin joskus pelattu. En mä, hetopaulos. Niin siellä mä olen ottanut jo 2 voittoa. Kyllä siinä varmaan täällä sit jatkuu. Eli sulla on vahva kokemus selkeästi pelimuodosta ja... Joo. En tiedä, tuoko se sit etuun kenties? No en mä tiedä, siitä on varmaan 4 vuotta jo aikaa. Kato, onko sä käynyt puttaile? En mäkään. En mäkään kyllä mitään turhan paljon. Päältä sä ei vielä sanoa, että sä oot tuplavando. Hmm. Siis tiedätkö tosta niinku vandojen välistä piikkihyssäs vai? No osui siinä. Aika helpostikin. Joku tilppi. Se menee vaan. Mut hei hytty, sä kuulemma riitä se tänne. Onks vähän kova? Aika malli suoritus. No hooli. Sisään. Onko pöntössä? Vähän korkea. Vähän korkea. Tähän mä haluan testata kyllä toisen vielä. Pitääks niinku dessu heittää? Ei, toi oli äppiä kulmaa. Heitäks sä pureen kans vai? Mä testaan. Ei oo kyllä sit yhtään mun väärä. Toi on aika... Pelkkää täydellistä. No kyllä siellä kolmosella hävii näköjään. Pääsee tosta rystylle ehkä tosta läpi. Kyllä sit pääsee läpi. Ei kyllä tarvii toista heittää, jos tolleen heittää koko ajan. Millä mentiin kympirinkiin. Pitäisikö rysti heittää tuolta oikealta puolella? Oli ainakin identtisiä. 3 ihan samanlaista. Joo, et oo käynyt puttaille. Se on paras reeni, jos ei tee mitään. Mielikuva harjoittelu. Kiitos. Ui. No, paarilla voittaa varmaan huomenna. Musta tuntuu. Ai nyt se kääntyy jo. Niinkö veikkaat, että paarilla voittaa? Itse sanon birdie, niin ei muutkaan kyllä varmaan. No kyllä mä väitän, että jos sormirollerilla saa birdie, niin se on jo... Siinko, jos Jaani laittaa sormirolleri milliä mä sitä vastaan, niin mä nostan kädet ilmaan ja kävelen tänne. Hyvä safety. Niin toi on toi. Vähän pudotti toi meidän pelikirja. Se oli safety. Se oli safety peli. Ei ollut safety. Eikö ollut? Mä yritin korjaa. Ei ihan riitä lapaa. Tulee siellä. Voi ei. Tää tuntuu jotenkin tyhmältä heittää putteri tämmösen tuule.
Oi, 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 oi. Tervetuloa. Ei ole vastatuuli. Kato, veritsä. Nois. Siis oliks toi se vakaa biisti? Oli, mutta kai se lähtikin vähän huono. Feidaan nyt. Opea. No. Koitko sä forehittaa no. Tosta suoraan vai tuolta vasemmalta hyssää? Mä yritin tosta suoraan. Joo. Väli on korkea. Tosta on kolmosen. Se olisi vähän seisti. Nyt, hieno. Mene koriin. Hieno oli. Sä jätit Henna siihen nyt sen pienen korjaamisvaran sitten huomista kierrosta ajatellen. Joo, huomenna se menee. Harjoiteltiin linjat vaan. Oi, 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 oi. Pysähdy nyt siihen puuhun. Joo, bogi joutuu ottaa. Sillä ei välttämättä huomenna voita, mä veikkaan. Tulee yksi plumruus ja painaa ketjuihin noin tavallaan. Niin. Mut siis onko tää tarkoitus pelaa tuolta? En mä osaa tommoista heittoa heittää. On aika jotenkin. Aika päällikön vielä tuolla vetää tuota puita päin vaan. Ai siis mä luulin, että on ainut vaihtoehto. Ei tässä kyllä tarvii muuta kuin tuo hyssä. Ei sillä hyssyllä häviä kellekään. Niin, tosta ojalta kuitenkin pääsee jo tonne kupille. Kyllä. Peili vielä, niin se on ihan täykkä. Ei oo, paljon. Paljonko on tästä matkaa? Joku 125 varmaan. Ai niin paljon? En mä tiedä. Kyllä tuohon ihan distancen raippaa saa heittää. Häh? Kyllä tuohon distancen raippaa saa ihan heittää. Niin, mutta sä heitit paikalta. Niin heitin. Hetkonen. Vähän liukas. Jaa, peidaa pois. Kutu. Eli... Joo. Vähän tos enemmän jontupuolella kyllä olisi kiva olla. No ei tässä ollut niin kiva olla. Oliko se plissudessu? Oli. Joo, tänne vaan. Feidaa vähän liian myöhään. Menikö se pitkäksi? Tolleen. Olkapää räjähti, kun nykin foreen noin monta. Pitäisikö sunkin siis laittaa se ajokielto on niinku Wikström? En mä en sitä. Mä en aseta sitä ajokieltoa. Katoppa tää eivä. Ei me. Täällä on kyllä nyt putti-ammattilaiset hommissa. Joo. No, oltiin vähän liian kaukana, niin ei mennyt kuin yksi. Tästä tulee mun bravuuri jossain kisassa. Tuo on vähän liian... No millis varmaan? Aika lähellä sitä auttia. Ai. Pitäähän meitä varmaan kovaa.
tuo päivän korkein, mutta... No, se on hyvä silti. Oisko? Oi, meni varmaan aika lähellä. Meni pitkä. Se on kympi houlistit. No mitä? Nyt kun täällä alkoi noin korkeushettokisat? No niin. Täysiä ylös. Pistä sää se joukkoon. Eikö mä pistä sen korkein? Mikä on päivän korkein? Korkea. Tämä. Mikä on päivän korkein? Ei, meillä ei ole semmoista tutkaa, että me olisi voitu mitata. Tai semmoista rangefinderia, mutta sanotaanko, että pitää korkeammalla heittää kuin Joonas äsken? Täkki. Okay. Se ei ole ongelma. Tää on paha, kun ei päässyt Oskun kanssa samaa, kun mulla on Oskun kanssa semmonen niinku väsytystaktiikka. Mut sä voit kato päästä sit, kun arvotaan noin heittueet myöhemmin. Niin, se toimii. Myöhemmin, niin siellä voi sit, jos sattuu, että Osku tulee siihen samaa heittueeseen, ja sit siinä vielä kuule Samppa kaveriksi, niin musta tuntuu, että teillä on kyllä sellainen meininki, että... On, sit on meininki, mut Oskun kanssa toimii semmonen, että... Ujujuu. Oskun kanssa toimii semmonen, että reenikiässiä vähän yllyttää, että et muuten pääse tuolta tai tuolta tai tuolta, niin... Sit se nykki itse ihan väsyneeksi seuraavan päivän. No tossa sanotaanko mörköväylällä, niin Osku kyllä kävi siellä. Kysyi, että monenko puuhun osuit, että laskitko, niin sanoi, että yhtä monta kuin heidin kiekkoja, että 7 kuulema. Okei. Okay. Et siellä heitettiin. No ne on kyllä heittänyt. Ja sitten 8-väylälle bagit tyhjäksi kaikki pelaajat, että kyllä täällä niinku... Mä veikkaan, että se on niinku lack of confidence. Voi olla! Tässä nyt niin, että Henna ja Evan kiekot on tossa Femman ringissä. Niin, tässä nyt sitten näytettiin. No mut kolmosen hävi. Ei, täällä mäkin jo. Ei hätä. Mut kyllä mä edelleen sanoisin, että tähän se saari. Tässä nyt haastetaan vielä rata. Kysykää Joonakselta, tarvii tähän saari. Olisiko se Joonas hyvä, että tässä olisi niinku saari? Ei, tää on ojaa, tää on saari tälle puolelle. Eka on sen tai Ines. Näkyykö se Joonas sitä mun nyt? Thanks. Tän pituisista puteista voit olla kuumotta vielä. Hurr. Varo Henna. Tulee nilluja. Henna, ota kunkin. Ota yks. En mä uskalla. Hyvä. Four. Ei säkähtänyt. Täydellinen. Ja keskelle. On jo tiedä. Se on nostolla. Heitä sitä MDFM:ää vaan. Otetaan toinen. Harvoin näkee heitossa sen näköistä kiekkoa, mikä ei ole ihan hirvittävän suora. Mitä sä oot tehnyt sille kiekolle, kun se näytti tolle? Mä olen antanut se meidän koiralle. Okei. Mielenkiintoinen taktiikka kuluttaa kiekkoja. Sit sä katsois, niin se on hyvä alivakaa, kun no jo. Mä näytän. Antaa koira vähän purra. Menisikö tää yli tuolta? Oliks tää näin, että pitää haastaa? Itse kosko ei ole. Ois toi käppi. Et muuten saa tuolta. En tiedä miten meillä ei täällä puita. Tuonne ottis, saahan jos. Ottis tota joku tän sormirullaa. Ei tainnut tätä väylää ottaa, ei. Meitä juttu haastaa itse asiassa. Kyllä. Taisi olla ehkä vähän liian helppo. Oli kun nähtiin edellisen ryhmän avauksen, tosi lähes jokainen puhui. Nyt tästä jokainen ensimmäiset heitot meni korille. Että. Kyllä. Nyt me voidaan kyllä haastaa. Jos sä Tuomas löydät sieltä ylhäältä jonkun reitin. Haluatko löytää ylältä tai sormirollereita? En mä. Ai ei? Ei ottanut haastaa. Se on sellainen. Mä oon oppinut, että netti ei unohda. Jos tekee jotain tommosta, niin netti ei unohda. Se voi olla ihan viisas ratkaisu. Ehkä. Mutta toisaalta, nyt on sulla ollut hyvä paikka testaa se. Niin. Niin ja toisaalta sieltä olisi netistä voinut saada sen kuningaskortin sen jälkeen. Niin nimenomaan, että siinä kohtaa internetin foorumit olisi kyllä olisi palkinnut, kun olisi päässyt tuolta yläkautta pöntölle. Koska annan tuolta nyt sanota, että aika ylös saat heittää ja aika kovaa. No niin, netti ei unohda. Ja sit se rupeaa vielä rikkomaan täällä polkuja. Korjattu. Mites se korjaustyö nyt? Nyt on ratamestari katsoa. No, onko hyvä? Niin, ne ottaa mukanaan kaiken mitä saa.
Sä voit puhua sen sun omaan mikkin kanssa. Mutta voit sä kuiskutella tähänkin? Mä kuiskuttelen siihen. Tässä mä veikkaan, että tässä me tullaan näkemään joka kierroksella se yhden pisteen saaminen. Joka ryhmässä. Mä uskon. Meinaatko? Mä meinaan, että tää on se väylä, missä aina häviä pisteen tai voittaa. Itse siis voitan, mutta... Aa. Mä just kysyä, että onko se sulle nyt sitten voitto tällä? Mihin me jatketaan myös? Tonne? Tonne. Taaksepäin. Oikein. Hieno putti. Joo. Onko tää sun? Par kolme? Mä jo ajattelin, että ei kässi ilman, mutta ei. Viedään sekin hupi. Niin, mutta tuohon tuossa toi vitosväylä. Niin se on kyllä mulle par kuusi omassa mielessä. Miksi? Miksi se on par kuusi? Et mä saan varmasti sen kotka. Älä nyt sinne flippaa kuitenkaan. Tää on tuo talon pihas. Niin sä hei. Oho. No pinhai. Mä näytän. Sä nois putilla. Olis oli. Ei se flipannu kunnolli. Ei käytetä. Ei käytetä. Se painotaan yhden näköinen. Mene säkki. Mene. Tämä on selkeästi päivän paras avaus. Oi hiano. Tähän olisi kyllä makea laittaa houli. Mä veikkaan, että se olisi... Toi korjais heiluu vielä sillä hieman. Se olisi uraset siinä. Ai tämänkin väylä hävii kolmosella. Kyllä. Niin, no jos pelaa sua vasta, niin joo. Vitsi, että on vaarallinen olo. No aika lujaa saisi putata, toi jäi vajaaksi. Tuomas tulee! Mä tähtään suhun. Tiedätkö Evelina, mikä täällä on? Donkki etäisyyden. No oli se sen huimaa nähdä Tuomas tuossaan tulosruudussa tai urheiluruudussa esittämässä houlitaitoja. Meillä ei kato tuota sportcentteriä on, niin me keksittiin seuraavaksi paras. No mä toteutan sen tämän viikon aikana. No niin, nätti. Me odotetaan sua. Otan vielä tuolla hysselle, eikö se olisi hyvä? Kyllä, siis ehdottomasti. Eihän siinä toisella suoralla linjalla juurikaan tilaa, että se on pakko tulla hysselle tuolta yli. Se on totta, se on totta. Sitä myöskään kyllä nettiä ei unohtaisi. Ei, hyvässä mielessä. Välillä niinkin päin. Tää on kyllä ihan hirveä tuuli. Aap, putteri ei tuulesta värähdä. Oi pojat. Nouse! Joo, tuulen vika. Muuta sulla hyvä. Putteria tuonne löytyy painamaan, niin... No yhden midarin mä testin. Tää on tosi vaikea tuuli tähän oikeesti. Se painaa se heti tonne alas. Mut ei tässä, mä veikkaan, että tässä kolmoselle ei hävi.
No jos et tämmöstä tuut, niin sit voi kyllä häviä. Oho, for a safety. Kyllähän tuo nyt saa aina se avauksiin näin. Kato, kolari. Se oli siihen toiselle kolari. Naisten korilla. Tää on kyllä tosi vaikea tähän tuuleen. Ei. Naisten korilla. Mä annoin kaikki. Se oli vielä se ryke. Ei, taivun nyt. Ei, ei. Pienen Antsa. Tuonne. Pitäisikö mun testata yksi driveri? Kannattaa. Laitetaan ainakin dessut tonne. Mä näin kun Luukkonen heitti tässä messa. Se granaatti, mikä liis milli. Nähtiinhän me itseasiassa tässä kyllä granaattejakin. Joo. Joo, joo. Ja se meni sillä 15. Se on kyllä se, mä oon kerran sen kuvan, Sampalle kuvannut ton mun granaatia, sitä ei netti unohda. Se oli ihan hirveä. En mä oikeesti muista, menikö se 15, mutta... Mut mun on pakko heittää toi granaatti hanska kädessä, että mä kuolen. Mulla on tää uusi Friction Glow. Pitääks olla pieni? Miten se? Jes, tätä ei unohda. Ei käytetä. Mä oon huomenna muuten. Mä en oo ikinä ollut semmonen sääntönikkari, mut huomenna mä oon. Mulla on sekuntikello, kädipukki tulostettuna. Hytjänen saa oma kädipukki avulla. Tossa on Tuomas sulle. Mä katsoin, että kaikki porsanreijat käytä hyödyksi. Niin, tai siis lähinnä laitan sulle sinne enemmän sääntöjä kuin. Niin. Jonttukin. Huomen jalat tarkkana vaan footfalltasta koolla koko ajan. Joo, taida heittää paikalta koko kierroksen, ettei tuu vahingossakaan. Oho! Mitä? Niina! Aika hyvähän se oli. Miksi et sä heitä enemmän noita? Mä en oo tiennyt, että multa löytyy upsi. Viimeis kun testasin, niin ei ollu. No niin, nyt se on löytynyt sieltä juuri oikeaan aikaan ennen kauden tärkeitä kilpailua. Juuri näin. Se on pöntö. Ui. Siis tämähän olisi hyvä safety tää kore. Heitäks vielä? Miks me ripulee koko ajan? Mä oon harjoitellut vähän tätä profeetta sala. Aika hyvä. Siellä ainakin lähdetään improvisoimaan vielä putteja. Ei kun mä oon Niko Profeettaa reenannu. Mitä lukee kädipuukissa tästä väylästä? Kädipuukissa lukee Sippen normaali väylä 18. Normaali väylällä on Mando, jolloin meillä on myös Mando tällä väylällä. Mut ei ole ratakartasta kuvaa, niin mikä se Mando voimassa? Siinä on linkki ratakartasta. Ai. Ei löytynyt porsaanreikää tästä. Oi vitsi. Hakee nyt kaikin keinoin, mutta mikä pystyy vielä kumoamaan tämän. Niin jos se väsytystaktiikka toimii Wikströmiin, niin se ei kyllä Wikmaniin toimi. Mutta näköjään tänään ainakin Tuomas laittaa heti kaikki kortit peliin. Niin on pakko, se on koittaa. Kyllä mä ymmärrän tämän aivan täysin. Oh. Tyhmä se, joka jättää käyttämättä yrityksen. Nimenomaan. Näin. Nyt vaan silleen, että mä oon sun pahiva. Ja siellä TD huutelee, että niin. Hänestä tulee nyt sitten pahin vastaus, niin kyllä se on ymmärrettävä. Niin ja mä en tiedä, että onko se nyt paras vaihtoehto lähteä tähän kisaan sillä, että sä oot TD:n kanssa vastakkain. No ei välttämättä, sä pelaat niinku muita vastaista vielä TD tulee, niin se, yleensä TD on kuitenkin puolella jollain tavalla. Niin. No mutta Tuomas hakee nyt tämän linjan. Tää tuo lisäjännitystä varmasti näille kierroksille. Jos ei mitään muuta, niin semmonen pieni psyykkaus. Kyllä, ja näin me saadaan nyt sitten pakettiin nämä ensimmäisen päivän harjoituskierrokset. Tuleeko ratamestari vielä kommentteihin tänne? Joo, ajattelin lähteä seuraamaan noita kisoja silleen, että emme kenenkään muun kuin Hyytiäisen mukana. Ymmärrettävää.
Ja näin, heti alkaa tulee tulosta Tuomoksen pelikirjaa jo. Että. Eli nyt siellä katsojatkin tarkkana, seuratkaa Tuomaksen tuloksia, kun ne alkaa ruutuun aina tulemaan. Siellä voi pieniä muutoksia tulla. Niin, mä veikkaan, että siellä voi olla, että Mike kattelee jalkoja ja on footfaultit kunnossa ja... Mitä? Kunnossa. Lähinnä viittasin siis siihen, että footfaultit ei löydy sieltä. Kyllä. Jos ne on kunnossa, niin niitä harvemmin löytyy. Tuo lopettaa nyt enemmän kuin muu. Ja siellä vielä psyykat on tosiaan putin väpäättämisessä. Nyt mennään niinku, nyt turvaudutaan alhaisiin keinoihin. Alkaa olla sellainen, että mahtaakohan Tuomas uskaltaa yöllä laittaa silmiä kiinni, kun se on nyt kuumottanut jokaista pelaajaa täällä. Niin se on niinku kuumotellut TD-stä lähtien kaikkea, niin tässä voi olla pian, että Tuomaksella tulee tiukat paikat tuossa yö notskilla, niin jos jossain muualla on Kurosan grilli, niin täällä on Viikmanin grilli siinä kohtaa. Se olisi kyllä hyvä tuonne yläkerran grillihuoneeseen. Montako footfaulttia otit tänään? Joo, kyllä tässä nyt saatiin mielenkiintoiset asetelmat huomista ajatellen jo TD:n ja kilpailijoidenkin välillä. Kyllä, et mielenkiinnolla tullaan katsoa, että minkälaista heittoa saadaan tässä myöhemmin illalla ja miten sitten kisakierrokset menee. Harjoituskierrokset on nyt pelattu ja päivän kruunaa Esan loihtima illallinen. Illallisen jälkeen on luvassa pelaajakokous. Siellä suoritetaan lohkoarvonta, jossa selviää, että kuka pelaa ketäkin vastaan alkulohkossa. Täällä oli kuulemma ikäjärjestys. Te nyt vähän niin kuin jäitte tuosta teidän järjestyksestä. Osko on ihan viimeinen. Minä voin saada? No sit jo Aalto etuilee kyllä mua. Ei lukenut Excelissä tuo ikäjärjestys. Mulla on iso nälkä. Siis mä luulen, että sä oot 98. No, mä oon 97. Mut mä oon 95. Mä oon 07. Sama. Toinen kyllä palee. Eihän. 14. Se olisi hyvä ikä mulle. No, ainakin tämän pituuden puolesta, kun katselen. Niin sais olla 2. Tää tuo tuolta nälkä. Kanapekoni kasvis. Mahtavaa. Totte, on koskari suopikin. Tosi paljon. Tosi paljon. No en nyt tosi paljon palasta. 185. Häh? Palasta 186. Niin, no mä oon 4 senttiä sua pidempi. Hulluna. Haluatko sä lausua? Niin. Mä en osaa. Ehkä joku puhe ainakin. Puhehan voin pitää. Musta on mahtavaa, että te olette kaikki tullut tänne. Onks tää hyttin päivä? Tää on toi vain elämä. Olisiko sulla vetää nyt joku mun biisi? Mikä? Et vain elämä. Niin. Se vetää mun biisi. No joo. Tää oli pahin virhe, että me ollaan niinku vastakkain. Tää hämähti kaveran painaa. Joku Eve nauraa, niin mua naurattaa. Tai toista. No voi hitto. Ette ole yhtään pikkutyttöjä. Et pysty olla nauramatta koko ruokailu. 5 euroa veto. Okay. Ei menny. Ei Eve naurannut. No mut kyl mä tykkään, että miehet ja naiset pelaa samalta tiiltä. Pystyy vertailemaan niitä tuloksia. Niin on tasavertaisia. Mä en ainakaan jenkeissä siitä tykkää, että useat tiit tosiaan naisten tiit. Niin sitten se menee semmoiseksi neppailuksi ja se on käytännössä pelkästään puttikisa. Mm. Sulla kuuluu putti toimii ja sillä kuuluu saada eroa, mutta ei se kuulu se koko kisa on pelkkä puttikisa. Niin, totta. Niin no jenkeissäkin olisi ollut niin hyviä vaikka par kolmosia miesten tiiltä, mitkä me tykättäis pelaa, niin sitten ne oli lyhennetty joku 70 metrien suora väylä. Ne oli vähän tylsiä sitten lopulta. Oli semmoiksi neppailuksi lyhentäminen ihan typerä. Onko sitten jotain semmoisia ratoja, mistä teillä tuntuu siltä, että väylät, jos ne on niinku nykyään vaikka pidennetty, niin sitten tuntuu siltä, että niissä ei tule hirveästi eroja sen takia, että kaikki heittää about sama. Siis silleen, niin kuin, että kellään ei riitä vaikka pirkkoon kovin hyvin, että sitten jää semmoinen 50 metrin lähäri tai 80 metrin lähäri, jos heittää lyhyemmälle kuin vaikka te. Onko semmoisia paljon? Miettikää vaikka joku sentteri ykkönen. Että jos on joku 160 metrin väylä, sanotaan, niin, vähän yli 160 metrin väylä, 170 metrin väylä, missä ei hirveästi ole mitään esteitä, niin kaikki heittää about jonnekin ja sitten lähäri. Harma sinne niin pääsee puttaa. Tuleeko semmoisia väyliä sitten? Se on kuitenkin suunniteltu näille oskareille ja muille, jotka heittää sinne niinku avauksia. En mä oon niinku kiinnittänyt huomioon. Niin mä veikkaan, että naiset saa silti niitä eroja aikaa semmoisenkin väylillä. Mutta joku
sentteri ykkönen on se varmaan aika paha pelata silleen, että niinku oikeasti kolme täydellistä, että osaat paari. Sillä joillekin ei ihan oikeasti, se on kumminkin niin pitkä väylä. Niinku... Mutta se nyt ei ole semmoinen mun esimerkki mukana väylä. No ei, mutta onhan se nyt silleen, että se on 240 metriä par neljä. Et niinku, ei, ihan joka, aika pieneltä prosentilta naisista löytyy kumminkin 220 metristä heittoa suoraan. Mm. Teiltä löytyy. Mutta sitten mä en taas tykkää semmosista, että on koko ajan pakko pöydiväyliä. Niin se, että tavallaan just niinku, että pelataan sitä paaria, niin se on vähän semmoista niinku... Mm. Vaikka puija. Tuli samaan vähän mieleen. No se, puija niin. Mut puija menee kerran vuodessa kisat, mutta jos kisat olisi koko ajan semmoisen radalla, niin sitten ei olisi ehkä niin kivaa. Mitä tuloksia teidän pelasti puijaa? Joku neljä alle. Niin. Tää on semmoista. Mutta eikö se niinku kivaa pelaa sellaista välillä? Joo. Tai niinku silleen usein. Eikö se just kiveen pelaa niinku useamminkin? Mutta kyllä sekin on sinne rata, että meidän pitäisi pelata se paljon paremmin kuin neljä alle. Mutta kumminkin tulisi niinku enemmän pöröjä, kun niinku huomattavasti enemmän pöröjä, kun kyseessä on sentterillä, kun pelaatte, niin tulee se pari sinne tänne. Kumpa ainakin kivempi pelaa teidän mielestä? No sentterillä, jos onnistuu, niin tulee paljon parempi fiilis. Niin. Ehkä se on siihen, että tekin olette tottunut vaan pelaa niin tietyn saman tasoisia ratoja kuin meni. Ei se vaikuta tavallaan se... Mutta sekin, että jos Euroopassa pelaisi naiset tai naisten tiiltä, niin en mä usko, että Euroopassa olisi näin kova taso naisista. Niin. Kyllä mä koen, että se kehittää ja vie meitä eteenpäin, että me pelataan naisten tiiltä. Ihan varmasti, joo. Ja varmaan jos kysyisi niin teistä seurailta naiset, niin voisi tulla vähän eri mielipidettä. Koska tavallaan teillä niin kuin, sit teistä ylöspäin on tavallaan oikeastaan miehet. Te olette varmaan myöskin aikaisemminkin verrannut enemmän miehiä, niin sen takia se... Niin kuin siellä sitten taas jotkut katsoo teitä ylöspäin enemmän. Niin joo. Eli Evelina ja Henna vaan miesten tourilla. Kyllä, mun mielestä. No, huomen. Niin. Täällä ollaan. Mut kyllä aika usein vertailee just miesten tuloksia. Mm. Missä niinku sijoilla olisi siellä. Niin. Kattoo kuinka monella heitolla voittanut vaikka ton Tuomaksen. Mitä? Tää jatkuu taas tää mun bussin alle heittänyt. Eikö kummalla on vuoden putteralli? Mitä? Paljon sun oli kunnon putteralli? Mulla oli kolmosysi SMS, kumpi voittaa? Matin ainakin. Mulla on kolmos seiska. Ei mitä mä otin siihen? Ei kolmos kuntoon. Ainakin kolmos kutonen. Niin siihen vikaan. Tuo mä oon ottanut pahempaa. Mä otin keinovalli sit se asiassa. Ei kun Mati, vai kolmos kassi. Mä otin keinovalli niin. Viikkokisaista tota... Joo, se oli kuuden putin kriini. Oliko siihen autteja? Ei. Mä vaan niinku, mä olin puttamassa pöydin. Mä olin just laitella viikkoa, kolmos 12. Mäkin puttasin 7 kertaa. Joo. Metsässä. Ja se on aika rajua, kun se on koko ajan sun vuoro. Muut kattoo ja sitten menee sinne. Niin on. Ja se ei ole kovin kaukaa edes se sun vuoro, vaan se on siitä seiskasta. Jonkun olisi pitänyt vaan sanoa sinne, että Osku lopeta nyt. Siis siinä rupesi, niinku, vaikein osuus rupesi siinä olemaan oikeasti se, niinku, että niinku, kattoo, niinku, kävelee siitä korin toiselle puolelle ja kattoo silleen maahan. Näkee, että ne muutkin odottaa siellä. Kyllä se on semmoinen juttu, että kyllä toi, mäkin on kerran tuon Tyynessä pari vuotta sitten siellä. Ne vaan seitsemällä niin, toista. Eikö me pelattu samassa? Ei, mutta mä sä näit sen kumminkin. Niin. Kyllä se on semmoinen, että se menee vähän silleen sokkiin. Mulla oli ihan hyvä kiesi alla ja katsoin, että tää tosta pönttöä, niin käärin korttiin huomenna ja sitten ees takaisin 6 kertaa, niin kyllä tulee hyvä mieli. Se oli varmaan se ajatus, mikä pelasi. Nyt tää pönttö. Siinä oli semmoinen, että mä olin siinä seiskas puttaa pörröä ja sitten rupesi yhtäkkiä sataa ihan kaatamaan. Ja sitten okay. Tosta noin vaan ja sitten vähän lipsauteltiinkin. Niin. Siinä menee sen ihmeen shokkiin siinä. Mm. Niin menee, se on semmoinen paniikki. Joo, niin jo. Niin ja sitten kun sä laitat niin 95% putin ringistä niin melkein niin, kyllä. Joltain etäisyyksiltä sisään ja sitten sä oot silleen, että no en mä nyt tätä liippaa, enkä vielä tätäkään liippaa. Ja sit siinä kun on laittanut vaikka 4 ohi, niin sä toteat, että ei vitsi, että onko mä tässä loppupäivän vielä. Et milloin tää loppuu? 2-3 laittanut ohi, niin et sä nyt enää laita alle. Kyllä mulla on ainakin se ohistus, ehti mennä ohi jo siinä. Siis silleen, että se tavallaan se shokkitila, niin se oli vielä siinä, oli siinä vielä 6 kohdalla, mutta kyllä se siinä, kun se 9 tuli, niin kyllä siinä tiedostettiin jo tilanne. Se on niin monta heittoa, kun tämä frisbeegolfi on niin pienistä kiinni. Et se on, jos ottaa tolleen vaikka 5 tolle antaa tasuria muille, niin ei se oikein ole positiivinen juttu kyllä ikinä. Sen nevaksi 17 on kyllä paha greeni. No niin, arvon liitkaat kanssa. Se olisi pelaajakokouksen aika.
Se, mitä mä täällä teen, en tiedä itsekään, mutta koska täällä on Euroopan parhaita, Suomen parhaita, Pro Tourin parhaita, niin kyllä täällä yksi huono TD pitää olla joukossa. Ja pelaajakokous on tänään aika lyhyt ja ytimekäs. Se, mitä tuolla radalla tapahtuu noin niin kuin sääntöjen ja muiden puitteissa, en tuu teitä sinne valvomaan. Te pelaatte siellä keskenään, niin tuomitsette ne toisianne siellä. Jos teille nyt tulee joku maailman suurin sääntöongelma, niin sitten voin ehkä olla neuvomassa, jos satun olemaan paikalla. Ja sitten tässä on ollut semmoisia, täällä on esimerkiksi eräs Hyytiäinen jo kyseenalaistanut niin kuin tätä mun TD-roolia. Mun on pakko tähän väliin Tuomakselle tuoda tuohon pieni muistutus. Kun vähän aikaa kattelet, niin sit voit miettiä, että kenelle sä kuittailet siellä rahaa. Mikä se on? Liian pienen lukee tekstiä. Ei nää. Kokeilis uudesta. Tournament Director of the Year. Puhunut kaikille mitä sattuu. Täällä kuittaillaan niinku ihan kautta. Eli jos Tuomas yrittää päästä teidän sisään tuolla pelissä, niin mä tuun kyllä Tuomaksen pelin sisään meneen sitten. Koska Tuomaksen kantaa tuota bagissään koko. Esimerkiksi. Mut hei, jotta päästään asiaan, tiedätte ketä kohtaatte peleissä, niin pyydetään onnettareksi Rasilan Jukka. Arvotaan teidän lohkot. Katsotaan kuka kohtaa kenen. Jukki, olen. Kiitos. Eli teidän kaikkien markkerit on tuotu tänne lippalakkiin, ja kun mulla ei ole silmälasia, niin mä en muista lukemaan, että kuka siellä on, mutta te varmasti tunnistatte oman markkerinne. Alohkon ensimmäinen pelaaja. Ei, näissä ei ole nimiä. Mä oon aina kirjoittanut, ettei mene mikään oma hukkaan. Kenen tää on? Mun. Sampo on Alohkon. Onneksi en ottanut tuota samaa. Se oli kaksi markkeria, otin toisin. B-lohkon ensimmäinen pelaaja on... Kaksi. Siinä meni kaksi. Se on meikä. Se on Tuomas. Eli Tuomas. Ja A-lohkon toinen pelaaja on... Nyt mä yritän ottaa yhden. Tosta toi. Joo, Jonas. B-lohkon toinen pelaaja on... Minä. Henna. Mitä? Alohkon kolmas pelaaja on tää. Meikä. Okei, Lauri. B-lohkon kolmas pelaaja, niin täällä on kolme markkeria, otetaan toi. Muu. Kaikilla valkoinen. Likimaa. Alohkon neljäs pelaaja on tää. Minä. Kukahan siellä on? Kukahan täällä on? B-lohko on neljänneksi. Iani. Ole hyvä. Kiitos. Ei ole kovaa. Noin. Nyt on lohkot arvottu. Jännittävä. On. Päivitetään pelikaavio tuossa heti saman tien. Voitte sitten katsella, että kenen kanssa aamulla aloitatte. Odotan kovia pelejä. Huomenna nähdään ykkösen tiili. Haltaa toi kirjallisen vielä toi OB, koska muuten sitten tulee jotain päätä. Nyt on lohkoarvonta suoritettu ja on pakko sanoa, että luvassa on mielenkiintoisia kimurantteja otteluita. Tämä jakso oli tässä ja seuraavassa jaksossa näette, kuinka A-lohko suoriutuu ensimmäisistä otteluistaan. Nähdään seuraavassa jaksossa.